Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla päästään vähän meidän matkaan, kun käydään viikon matka täällä Kreetalla. Vuokraamaan auto, saatiin tämmönen tyylikäs pikkunen purkki. Pitää käydä vaan läpi tää tarkkaan, että ei oo mitään jälkiä. Mulla on tämmönen henkilökohtainen kuski. Tästä lähtee meidän seikkailu käyntiin. Eli kun löytää osoite, minne pitää mennä. Näyttää aika kivalle tää meidän majoitus. Meillä on täällä oma kuski. Päästään hotellihuoneelle tämmöisellä pikkuautolla. Kivan näköinen huone. Täällä on tämmönen iso sänky, sohva. Oho. Ja eka hotelli muuten, missä on ikinä nähnyt, täällä on vaaka. Täällä on sadesuihkut. Ehkä me viihdytään täällä viikko. Täällä on tämmönen oma pieni terassi ja tuolla pääsee ottaa sitten aurinkoa ja tuolla on merenranta ihan lähellä. Ja tuolla oli se vastaanotto. Tommosella autolla mekin tultiin tänne. Eli lähti hoitoon. Me ollaan autovuokrattu tuosta lentokentältä, jotta päästään sitten liikkumaan helpommin täällä. Ja ei ole mitään varsinaista suunnitelmaa, että tuolla ja tuolla on pakko käydä, vaan mennään vähän fiiliksen mukaan. Ja me ollaan hänen kanssa aika monet ulkomaanmatkat käyty. Hänen kanavalla on useammastakin meidän reissusta matkavideoita. Joten jos sellaista kiinnostaa, niin ainakin Dubaista, Thaimaasta, Roodokselta, mistäs muualta? Italian Kardejärveltä ja tuolta Veronasta on matskua. Niin voitte käydä katsoa hänen kanavalta niitä videoita. Meillä on aina vähän tämmöisiä omanlaisia reissuja. Tykätään yleensä vuokrata autoja, kierrellä täällä ja tutustua paikalliseen menoon ja käydä katsoa nähtävyyksiä. Me ei olla oikeastaan ikinä oltu sellaisia mitään bilettäjiä, ei tykätä ottaa alkoholia. Mun mielestä on kiva vaan nauttia sitä lämmöstä ja sen kohteen aina semmoisista paikallisista ruuista ja maisemista. On semmoista meidän tyylistä matkailua. Täällä on hyvät valikoimat kaikkea. Täällä oli luumut ja murot ja myslit ja ihanan näköisiä jälkiruokia. Hene koittaa heittää leipiä. Katsotaan tosta. 3. 3. Hyvä. Täältä heittää. Kun on ammattilainen. Voimakas haju. Haiseeko nää ruokokasvit vai mitä nää oli? Eikö mä sanoa, että tää oli joku... Näyttää kato tämmösiä pörriä siellä leijailee. Mä saan joku allergiakohtauksen. Toivottavasti et. Ei tuu otettua sitä epipeniä mukaan ikinä. Kuulostaa vähän hyvältä. Ja tämmöstä aamukäppäilyt käytiin aamupalalle ja... Niin, tulee syötyä vähän napaakammin tuossa aamupalalla, niin vähän jalottelen tasaverensokeria. Käydään tuossa huoneella ja lähdetään kiertelemään johonkin. Tänään on vähän pilvisempi päivä. Meneekö Hanian vanhaan kaupunkiin? Niin, mitä on vähän siellä. Hanian vanhaan kaupunkiin tuolla menee hevonen. Kärryn kanssa. Etsitään parkkipaikkaa. Täällä ei ole ihan niin helppoa tätä löytääkään. Tää näyttää, että täällä olisi niinku pysäköinti ja pysähtyminen kielletty, jos täällä lukee vaan joku permitted only niinku resident, eli se on varmaan niinku ainoastaan niinku asukkaille. Näissäkin kato lukee. Onko Se on kun mun isää, se on aina kun se on joku niin. Varmaan itse asiassa suuttaa, kun saat seuraava. Ai mä menen esiintyä. Joo. Mitä mä soitan suuta? Sinä tuotiin, sä oot hyvä suusoittaja. Tultiin kiertää tänne Hanian vanhaan kaupunkiin ja Henekin on paikalla. Mäkin on täällä Veikassa. Täällä on kiva näköinen tämmönen satama-alue. Välittömänä. Vähän samantyylinen kuin tuolla Roodoksella, mutta... Siellä hepulikin, katsotaan. Joo, kattokaa. Eikö se siellä? Haluat sä lähteä kyytiin? Niin, otetaan valaamista. Mä sain kun astmakohtauksen, kun mä oon niin allerginen aina hevoselle. Kumpikin on moni allergikko. Haistaa vähän väärässä paikassa ilmaa. Mä oon Malakassa ollut tommosella hevosajelulla ja mä muistan, kun mulla ei ollut allergialääkkeitä ollenkaan mukana, niin mä olin loppuillaan silleen. Oot kertonut mulle 10 kertaa. Tiedättekö, kun on ollut kauan yhdessä toisen kanssa, niin alkaa toistaa samoja tarinoita. Ekat kunnon jätskit, tällaiset niinku kahviosta haetut. Todella hyvää. Ruotti pistaasia, juustokakua ja mä otin juustokakua ja Van Oppeen. Parempia jätskejä kuin Suomessa.
Tää on kyllä tosi hyvä. Ollaan koko päivä kierrelty tuolla Haniassa ja lähdettiin ajelle takaisinpäin tonne Keraaniin, mutta tässä matkalla on tämmönen Jumbo-kauppakeskus. Niin käydään katsoa, mitä täältä löytyy. Tämmönen kauppakeskus. Täällä on siis tosi edullisesti kaikkia koiranleluja ja mietittiin, että mikä olisi Ellille hyvää, niin kattokaa. €99 ja kaikista yksinkertaisia, eli tämmönen rengas. Tosi edullisia kaikkia koirajuttuja. Täällä niinku, kattokaapa. No meillä ei kyllä kestä yhtään tämmöiset lelut, mutta €699 tämmönen iso sammakko ja €99 tämmöiset isot lelut. Ja jos käytte Haniassa, niin käykää tässä. Tää on muutama kilometri tästä Haniasta Keraaniin päin, niin täällä on kaikkea mahdollista. Täällä on tämmöiset kivat allasalueet. Täällä oli hyvät aamupalatkin. Nyt on mahat täynnä ja voi tulla päiväunille tähän näin. Tai voiko sanoa vielä päiväunia, kello on 9:30 aamulla. Mutta vois kannata tuon QR-koodin ja tilata tuolta listasta sitten juoman. Niin ne tuo tähän allaspaikalle, missä ottaa aurinkoon. Aika kivaa. Otettiin tommoset jääkahvit. Lähdettiin ajelemaan autolla, tultiin tänne Kissamoksen suunnalle. En tiedä täältä se enempää nähtävyyksiä, mutta tämmöstä kivaa vuoristo aika paljon on. Eli autosta katsottuna, että aika paljon vaihtelee nämä korkeudet täällä. Tänne ei korvat ihan lukko. Nyt ollaan täällä Kissamoksen rannalla tai tämän kylän ranta-alue menee tässä. Lähdetään etsiä kohta jotain ruokapaikkaa täältä. Otettiin mässyt. Tää oli joku anukatto, mikä oli saanut hyviä suosituksia. Kukyros, joku tämmönen setti. Tää on vähän kuin tämmönen spannari. Täällä on siis täynnä kanaa ja tomaattia ja salaattia, jotain mitä täällä on sisällä. Vähän jotain kastiketta. Lohkoperunoita päällä. 12 €, siis tää on oikeesti tosi iso annos. Anu otti sen normisetin. Se oli 9 € tuo normi. Täällä on kananvälissä. Täällä meidän hotellilla olisi tämmönen ulkokuntosali. Aamu otettiin tuossa aurinkoa, yllätys, ja lähdettiin nyt ajelemaan Retynoniin. Miten se lausutaan? Se on Retynon. Just tolle. Niin lähdettiin ajelemaan sitten, tästä on vielä 53 kilsaa matkaa. Ei 52. Joo, ei huijarettu. Joo. Justiin täällä on aika muista tämmöstä vuoristoa. Tuolla vasemmalla näkyy meri, mutta tuossa nyt justiin sopisti. Siinä on hene. Tonne kiipeilemään. Mä voin jättää tuohon mäkäiselle kaupungille. Näyttää aina videolta sille, että no eihän noi oo pahoja. Ja sitä sitten kun katsottiin varmaan monta kilsaa tonne ylöspäin. Niin kiertelee näitä vanhan kaupungin katuja. Täällä on aika moni liike kiinni, kun tänään on sunnuntai, mutta löydettiin me jotain pikkuputiikkeja, mitkä on auki. Siitä tuli innokas koira katsomaan, että mikäs tää on. Tällaisia hienoja huohia tehty tänne. Tämmönen. Täällä olisi tämmönen linnoitus. Ollaan kyllä kävelty täällä jo niin kauan, että alkaa olla aika putera olo, että täytyy lähteä jonnekin syömään. Näytetään tälleen kameran välityksellä. Tämmönen iso linnoitus. Löydettiin tää järvi. Tässä olisi tommosia polkuveneitäkin vuokrattu. Tuolla olisi vuoristo. Saatiin somen kautta aika monta suositusta, että kannattaa käydä täällä tämmössä, mikä tää oli, joku kasvitieteellinen. Lähdettiin ajamaan tänne mutkasta tietä, ihan tämmöstä serpenttiinitietä ja tosi vuoristoista. Mopo auto kyllä, että onneksi tää manuaalia. Tosi jyrkkiä mutkia. Tästä ei ehkä näy kauheasti, mutta täällä on puskaa. Tämmöstä puskaa paljon. Sitten hienot maisemat kuvaavaa jotain pensasta. Tuo paikka vissi. Botanical Park. Niin, Botanical Garden oli se paikka.
täällä aika jyrkkää tää maasto, että saa aika hissun kissun kävellä. Hauska paikka tää kasvitieteellinen, kun täällä on näitä eläimiä. On riikinkukkoja ja häntää heiluttava aasi. Moi, kato kun ötötä syö, niin sillä värisee nuo jalat. Tuolla tulee pitkällä kaulalla, kato joku boss. Kaupalla kaulalla ukko tulee tuolla. Lehtiä. Pitäisikö tommonen ottaa takapihalle, niin syös ne kaikki lehet ja ilta. Pellinkaveriksi. Tässä on vähän tämmönen ylpeä leuka pystyssä, niin on vähän koppavan näköinen kaveri. Pitäis tuolla yhdellä, se on juossut johonkin puuhun, kun sillä on tommonen kuumoo taas. Oho, mitä on tapahtunut? Tätä on kauhean lähellä ollut siihen. Siivet auki. Tuolla on toinen semmonen. Tää oli se hienon näköinen. Ukko tulee sieltä. Painaa. Tällä nyt Anu muotishow päälle, kun se kävi tällä on semmonen kauppa, missä on vaikka mitään. Täällä on semmonen kauppa kuin Jumbo. Niin löysin sieltä tämmösen makkaronin. Tää maksoi jonkun 5 €. Siellä oli tosi paljon näitä erilaisia, mutta oli mun mielestä tosi hienoa. Mä en osaa sanoa paljon makramea maksaa Suomessa, kun mä en tiedä mikä se on. Mä haluan ainakaan reissulta pienen tuliaisen. Niin tämmönen majakka. Sanoit sä, että se on sitten meidän tulevaan järvenrantakotiin seuraava. Mä manifestoin. Niin tää sopii sitten. Sitten kun muutetaan. No tämän mä ostin jo aiemmin, tzatzikkia. Sitten tämmöset töppöset. En tiedä, ne ei tullut tuonne kauppaan mukaan, jäi oottaa. Tällaiset töppöset oli 4,90. Suosittelen käymään tuolta ostaa, jos haluaa. Muualla noin jotain 11. Mikä se kauppa oli sanonut? Mä sanoin sen, että se oli Jumbo. Sitten mä olisin halunnut mustat, mutta kun ei ollut, niin sitten mä nyt otin tämmöset. Mutta ei kai sillä ole väliä. Kunhan pääsee tonne mereen uimaan, niin aina piirustuslehtiä ja joku 2 € oli tällaista hyijykynä. Hyvin sopii ton Mekon kanssa. Meppä vähän kauemmaksi. Get ready with me. Hyvän näköistä. Etkö sä meinannut niin noin pitää noita ihan? Joo, mun mielestä tää sopii tosi hyvin. No on kyllä. Täällä olisi tämmönen sisäuima-allas. Mietittiin, jos tultais täällä käymään vielä. Tuolla on semmosia huoneita, missä pääsee hierontaan ja erilaisiin kasvohoitoihin sun muihin. Täällä on tämmöstä live-musiikkia. Mä tykkään pianon soitosta, kun itekin on tullut soiteltua. Mä en oo soittanut itse pianoa. Sä soittelet tätä viulua. Joo, mä soitin äsken tossa, nyt pian tauolla. Viimeinen aamiainen alkamassa. Meillä lähtee lento tossa 4. 4:05. Käydään aamupalalla ja lähdetään lentokentälle. Tästä joku 30-40 kilsaa sinne lentokentälle. Sinne sitten. Oli kiva loma. Oli hyvä reissu ja rento paikka silleen. Parhaan kamun kanssa. Tänään päästään hakemaan Ellie Wellingtonin ihan just. Se on siellä katsellut Euroviisuja. Niin. Semifinaaleja. Elli! No moikka! Katoit sä sitä ollut? Oot sä ollut vähän omaa päivää? Ootko ollut? Joo, sillä oli tänne juoksutussa. Joo, siltä se ehkä niinku vaikuttaa. Elli haettu hoidosta. Elli on kuulemma saanut vähän juosta pellolla ja ollut aika mudassa välillä, saatu pestä sitä ja sen semmoista. Sulla on ollut vissiin ihan hauskaa siellä. Oli leikkinyt jalkapallon kanssa tossa vielä ennen kuin me tultiin hakemaan. Ellikin on saanut olla lomalla ja pääsee kotiin lepäämään. Tuppa käymään täällä. Istu. Mulla on täällä sulle tuliainen tuolta Reetalta. Ootapas. Kato miten hieno. Wow. Wow. Saat. Elli tykkää rengasleluista, niin tällaisen löysi sieltä. Ei vitsi, onko kiva? Onko pikkusen siisti muuta? Vau, miten hienoa. Kato ennen. Ei vitsi, miten on siistiä. Kyllä voi olla onnellinen. On hieno. Mahtuuko se kuono ympärille kanssa? Täytyy kyllä sanoa, että näyttää koira siltä, että lomat on lusittu ja ihana päästä kotiin nukkumaan. Ihan kujalla. Mahunko mä nukkua tänne ollenkaan? Mahunkohan mä nukkua tänne ollenkaan sun kanssa? Aivan, Eli ihana kun olet kotona.